Hyvää iltaa kaikille. Nimeni on Seppo Kuusela ja tänään olisi tarkoitus lausua runoja. Par 15 viimeksi lausui runoja edellisen kerran ja YouTubesta löytyy sieltä matskua, että jos haluaa katsoa, niin Seppo Kuusela nimeltä löytyy. Ja tääkin ilta kuvataan, että toivottavasti sekin päätyy sitten YouTubeen, ettei mitään tapahdu pahaa meidän kameralle tai millekään muulle. Joo, mua yleensä on jännittänyt ennen keikkaa, mutta nyt täytyy myöntää, en tiedä johtuuko se tästä paikasta, kun on äärimmäisen innostunut olo ja silleen tosi hyvä fiilis lähtee lausumaan näitä runoja, mutta niinku, se on vähän silleen ristiriitainen tilanne, koska niin noissa mun runoissa aika syvistä maailmoista on kyse. Ja niihin pitäisi pystyä eläytymään, niin pystynkö mä eläytymään niihin maailmoihin, kun mä oon niin innostuneena tässä ja silleen. Joo, mä otan tuota vettä vähän tuosta ja rupeen lausumaan näitä runoja sitten, että on kaikki ok. Joo. Ensimmäisen runon nimi on Eheytymistä. Ja se menee näin. Joutsenet repeilleet pieniin osasiin. Minä niitä kerään. Kasaan eheää kuvaa, joka todistaisi meidän olevan totta. Silti mereen hyppään. Toivon, että sen mirta toisi mukanaan sydämen, jotta voisin sinut tuntea. Nämä päivät heijastavat tarinaa kuolematonta. Poika löytää maasta kourallisen siemeniä. Hän ne multaan hautaa. Niistä vuosien saatossa on kasvanut elämänkokoisia olentoja. Ne saavat pojan mielen nousemaan haudastaan. Hän tuntee, kuinka elämä eheytyy. Kauneus on tullut. Se tuo tunteita iloisia. Saa olennot tanssimaan. Mutta vielä on yksi, joka ei suostu taipumaan. Se on nimeltään Katala Kamara. Se ei kuitenkaan ole niin vahva, koska poika uhrautui rakkauden edessä. Joo, kiitos. Se oli ensin. Toinen runo on sitten romanttisesti nimetty Todellinen rakkaus odottaa. Ja. Niin. Näin se menee. Minä tunnen, että madot maata myllertävät. Ja minä tunnen, että luovuus tuskaa palvoo. Todellinen rakkaus odottaa. Tuo lause minut pelastaa. Että vielä on herkkyyttä jäljellä elämässä. Sitä todellista, joka näkee kauneuteni. Railoa elämä tekee välillemme. Minä kaivan, jotta vesi voi railoon virrata, että uimalla pääsisi perille. Syvä äänesi soi korvissani. Vain sillä on merkitystä, että et ole pinnallisuuteen kaatunut. Että näet valon ratsastavan pimeydellä. Minä tunnen olevani välillä niin heikko,
että torakat pääsevät silmiini. Ruoskithan minua silloin sanoilla, jotta laiskuus ei ota minusta valtaa. Kiitos. Sitten kolmannen runon vuoro. Ja se on aika abstraktisti nimetty. Joo, mua on haukuttu liiallisesta abstraktiudesta. Tai ainakin yksi arvostelija, jolle lähetin runoja, niin nämä on liian abstrakteja, mutta mun mielestä elämä on abstrakti olento ja silloin runoudenkin pitää olla abstraktia jossain mielessä, että mene ja tiedä sitten, mitenkä se menee loppupeleissä. Joo, tää runo menee näin. Nyt ymmärrän sen logiikan. Se potkii päähän, jos siitä ei innostu. Jos ei katso tähtiä. Minä levitän siipeni yli taivaan. Kutsun rohkeuden esiin. Annan hengen kaikelle, jota taivas antaisi olla rauhassa. Mutta se haluaa aina vain lisää. Se tuntee minut. Olen niin kahjo, että sielussani on tilaa vaikka minkälaisille suunnitelmille. Minä viritän kauneimman virren. Hyppään lentokoneesta vapaaseen pudotukseen. Aurinko ottaa minut kiinni maassa. Voin tuntea eläväni jokaisella sieluni viljalla. Lopulta äärimmäisyys sille riittää. Huomenna on uusi päivä. Uusi hyppy tehtävänä. Zombi minussa kuolee pala palalta. Kiitos. Joo, eli 4. runo on nimeltänsä Hyvä tahto. Ja se runo menee näin. Minä tunnen kuinka tuo mitätön nousee, mutta en voi kieltää sen olemassaoloa, joten minun on pakko kirjoittaa, jotta tuo tunne katoaa. Vapauden kanssa rakastelen, jotta se jäisi tähän elämään. Se on musiikin voimassa. Se on merkitysten kaarissa. Nyt on aamu. Mitättömyyden tunne katosi heti, kun aloin kirjoittaa. Minä rukoilen elämää näyttämään polun, joka vie yli merien, kohti kuuta ja aurinkoa. Minä tunnen autuuden. Se mieleni pinnalla lepää. Istun tuolille, jotta voin ymmärtää, että nämä hetket koskettavat mieltäni keveästi, että kaihoa en sieluuni ota, vaikka se soi musiikissa kauniina. Kiitos. Seuraavana on vuorossa Joutsenet-niminen runo. Se on runokokoelman nimi. Runo, eli tämä on Joutsenet-niminen runokokoelma. Ja se menee näin. Kaikki merkit ovat ilmassa, että mikään ei tule toimimaan. Näin kuinka joutsen lensi kuolemaansa. Orrella on 10 kanaa. Minä huudan ilmoille rakkauden, jotta joutsenet voisivat uudelleen syntyä. Minä annan kaaoksen levätä kaihossani, jotta se kasvattaisi kynnet. Aurinko ei nouse, on kaamos. Pedot lepäävät, ne eivät uskalla kohdata pimeyttä.
Minä vatvon mustia tunteita, jotta vihdoin näkisin tarkoituksen, jotta joutsenet tuntisivat tuulen siipiensä alla. Minun tahdostani aurinko kapuaa taivaalle. Ne saavat henkeensä elämän mielettömyydestä. Ne tekevät siltaa kultaa. Korkea vuori on oltava edessä, jotta jotain hyvää voi syntyä. Kiitos. Jo 6. runo on nimeltänsä Ihme. Ja tämä on aika loistava runo. Tämä on näkemyksellinen runo, erittäin näkemyksellinen. Tykkään tässä itse. Eli tämä menee näin. Ihmeitä kuulemma pitäisi tapahtua, jos uskaltaa paljastaa sielunsa teoilla. Minun on tähän vaikea uskoa, mutta se riippuu siitä, mikä lasketaan ihmeeksi. Se on ihme heidän mielestään, että pystyn menemään syvällisesti eteenpäin joka päivä. Ei tule sellaisia päiviä, joina olisin täysin poissa auringon alta. Tyhmyys murhaa kehityksen ja se asenne, että kaikkeus ei tottele herkkää sielua. Ei siis uskota sielun kauneuteen. Se on ihme heidän mielestään, että tuntee kirjoituksessaan ikuisuuden joka päivä. Ei tule sellaisia päiviä, joina elämä olisi vain kalpea aavistus. Jonkun mukaan on ihme, että olen edes elossa. Pimeyden kanssa olen oppinut tanssimaan. Sen taidon toivoisin kaikille. Kiitos. Joo, 7. runo on nimeltänsä Maanpäälliseen taivaaseen. Ja se menee näin. Sinä löydät kukan vuoren juurelta. Minä pysähdyin ihmettelemään elämää. Sinä tunnet, kuinka sieluani aaveet yrittävät saada valtaan. Minä pysähdyin katsomaan tuskaani. Sitä syntyy teitä maanpäälliseen taivaaseen. Siellä ihmiset tuntevat sydämensä. Siellä kaikki tiet suutelevat sielun ydintä. Pahuus on siellä kääritty kultaiseen liinaan. Mitä tietoisempi on elämän tarkoituksesta ja mitä lähempänä on tarkoituksenmukaista toimintaa, sitä lähempänä on maanpäällistä taivasta. Mutta minä osaan tehdä vain teitä sinne tuskasta. Linnut lentävät yli rakkauden, saavat sen kukkimaan. Ihmiset näkevät silloin kirkkauden. Saavat lapset kasvamaan kauneudeksi. Minun pitää pohtia, missä olen, jotta uuden tien saan aikaiseksi. Olen etsijän laaksossa, eikä löydettävä lopu koskaan. Kiitos. Kahdeksas runo on nimeltänsä Kangastukset on saatava katoamaan. Se menee näin.
Tulit kuin yö. Sait minut nousemaan tähtiin. Anna joen koskettaa sieluani. Se saa pimeyden katoamaan. Mutta aina on uusi vastus edessä, vaikka luulin olevani vapaa. Aina joutuu henkensä rajoja katsomaan, jotta voisi määrittää rakkauden. Valmistaudun tuntemaan rakkautesi kokonaan. Valmistaudun päästämään joutsenet vapaaksi, jotta unelma voi elää, jotta kangastukset katoavat. Ennen sitä minun on saatava teidät uskomaan minuun, että nimeni on muutos. Mustat pilvet väistyvät minun saapuessani töihin, jolloin tietoisuus kahlitsee alitajunnan. Sielut kohtaavat toisensa ilman raskasta taakkaa. Ne saavat vuorovaikutuksesta voimansa, jotta tähdet voivat nousta taivaalle, jolloin kaikilla on valo. Kiitos. Joo. Seuraava runo on nimeltä Uskoton mies. Tää on mun suosikki runoja, koska tää on tapahtunut tää tapahtuma. Provinssirokissa mä tapasin uskottoman miehen ja tää runo kertoo siitä tapaamisesta. Ei suudelmat riittäneet taivaaseen, ei vaikka kuinka uskoi. Se mies puhui menetyksestä, siitä kuinka hyvyys on kuollut. Minä sille sanoin, kuinka tuhkasta olin tehnyt sieluni. Se vahvisti minun uskoani elämään, että hyvä tahto lopulta voittaa, kun vain näkee pienen sielunsa ihmeenä. Mies ei minua uskonut. Jatkoi vain selittämistä, että elämä on kirottu. Minä ajattelen taiteen herkistävän ihmisen oikeille asioille. Ei se mies pystynyt minun uskoani horjuttamaan. Minä kauneudesta imin voimaa. Sain rakkauden kasvamaan niskaani. Minä katsoin miestä vakavasti. Oli liian itsekäs tapaus. Liian kiinni omissa tunteissaan. Ei minun pelastumiseni häntä inspiroinut, vaikka taivaan olin sielussani nähnyt ja ruusutarhan saanut kukkimaan tajuntani äärillä. Kiitos. Joo, kymmenes runo on mun suosikki runo tältä runokokoelmalta. Sen nimi on Kauheuden voittaminen ja tästä mä tykkään myös tosi paljon. Nainen katsoo minua pitkään, näkee pelkoa. Nämä paikat ovat hukkumassa kauheuteeni. Ei tuttuja merkkejä missään. Minä tunnen, kuinka rakkaus vielä kutsuu minua. Se mustan taivaan voittaa. Palaa maasta kultaa. Hersyy merestä sanojen tanssi. Tämä johtuu siitä, että silmät lopulta tottuivat kauheuteen. Ne pystyivät tekemään siitä maailman, jossa elää nöyränä. Minä silloin tulen kauneudeksi, rakkaudeksi ja herkkyydeksi, jotta sinä voisit minut uusin silmin nähdä. Nousee suosta lupaukset ikuisuudesta, että se viettelee mielen tuntemaan. Onko maailma katoamassa kuitenkin, kun valo valtaa joka sopukan?
Eikö ihminen kestä hyvää niin paljon? Eikö hän näe sitä välttämättömyydeksi, jotta jaksaa elämää? Kiitos. Sitten 11 runo. Vettä vähän lisää, jos sais. Juha, tilaatko mulle vähän vettä? Mutta tämän runon nimi on Harmaasta keskitiehen. Se menee näin. Tuo maailma on harmautta täynnä, kun mielihyvä pakenee. Sielu rypee ongelmissa, eikä löydä teitä. Aika ei kuitenkaan petä rakastavaa. Se villitsee sielun, jos vain tahtoo yliluonnollista koskettaa. Kaikki on kiinni tahdosta ikuisesta, mutta on myös päiviä, joina mikään ei toimi. Täytyy silloin vain töitä tehdä, vaikka palkkiota ei saa. Mutta harmaudessakin voi kauneuden nähdä. Juosta voi ihminen sateeseen tanssimaan, jotta herkkyys voisi tulla ponnistelematta, jotta taivaalta tippuisi armoa. Keskitietä kävelen. Saan ajatuksen siitä, millaista onni on. Se pursuaa harmoniaa. Kaikella negatiivisuudellakin on kauneudessa paikka. Kiitos. Juha, saako sitä meitä? On vissiin polttanut vähän liikaa röökiä, kun janottaa näin ankarasti. Edellisellä keikalla poltin ilmeisesti vähemmän, kun silloin ei janottanut yhtään, mutta joo. Seuraavan runon nimi on Hiljaista viisautta. Ja se menee näin. Joki tulta täynnä, turruttaa tunteet. Jos ei tavallista ole enää kauneutena, niin ihminen hamuaa vain huippukokemuksia. Minä herkkyyttä hamuan. Sitä, että tuntisin kuinka minulla on käsissäni elämä. Että mieli ei ylireagoisi niihin kokemuksiin, jotka vastaan tulevat, jolloin tavallisuus alkaisi tuntua hyvälle ja elämä maistua jumalaiselle. Kun kohtuus olisi päämääräävä tekijä. Kärsivällisyyttä hamuan, kauneuden näen, kuinka hartaasti elämä vatvoo minua, jotta saisi minut kehittymään. Saisin tuntea syvyyden oikeassa valossa. Juokseeko ihminen tarpeeksi kauas, kun sanat osuvat kohdalle, jotta voi palata hiljaisen viisauden valaisemana? Sitä minä pohdin. Kiitos. Joo, nyt on tiedossa hullu runo. Kertoo mielivallan kohtaamisesta. Tämä on aika kiinnostava runo kyllä. Meri sielun saa, sen syvyydet valtaa. Saa kaikkeus hengen läikkymään yli rakkauden tulviin. Vuori maasta murtautuu. Kauneus ryystää herkkyyttä. Hallitsee veden vahvuuden. Ei huku haurainkaan ajatus.
Riehuu kaikkeus elämää. Eteenpäin on kuitenkin mentävä, vaikka kuilu syvin on tässä. Ristiriidan ytimessä on ratkaisu. Uskaltaako katsoa mielivallan synnyttämän kauhun läpi? Vai jääkö ihailemaan tummaa viimaa? Vielä voi synnyttää kauneuden. Uskon häivähdyksistä ikuisista. Vaikka elämä tiputtelee kiviä päälle, vaikka pimeys viettelee kauneutta, on uuden ajan vuoro, jossa tietoisuus pitää juhliaan. Kiitos. Joo, elikkä toiseksi viimeinen runo on meneillänsä, minkä lausun, ja tämän nimi on Havahtuminen. Katson silmiäsi hiljaisuudessa. Kauneus uhkuu mahdottomuuttaan. Tekee rakkaudelle tietä, jota pitkin voi aivan hyvin löytää itsensä. Joutsenet huutaa elämää esiin. Rakkaus niissä ei anna periksi. Se uskoo vieläkin ihmiseen, että taivaan vallat asuvat meissä. Katala kamara alkaa riehumaan tuulessa, kun hahmo koittaa kohtaloaan. Mutta intuitio ei ratkaise kaikkea. Sen takana on näkymätön maailma. Se liehuu ankeuden yläpuolella, leiskuu ihmisen valaisevia salamia. Ken niihin tarttuu, ei kadota polkuaan koskaan. Vaikka ääri vikuroi kuin mies ilman uskoa, hiljaa vaipuu maailma. Se odottaa hetkeään. Sitä varten on pukeuduttava valmiiksi. Kiitos. Joo, eli viimeinen runo, minkä mä lausun tälle illalle, on nimeltänsä Vaikka minä häviän. Ja tää ehkä kertoo hieman kuoleman kohtaamisesta. Mutta positiivisella asenteella tää aihe käsitellään aika lailla reippaasti positiivisella. Se menee näin tää runo. Jos minä häviän, uskallatko kuitenkin koskettaa elämää? Jos minä loputtomuuden tunteen voitan, uskallatko seurata jälkiäni? Rakkaus kaiken saa, sillä silmät on tehty suloisista unelmista. Kaiken se saa anelemaan käännöstä ikuista, että tämä hetki olisi totta myös herkkyydelle. Mutta pitkät matkat ovat muuttaneet silmäni mustaksi, enkä totuutta enää näe. En koe kuitenkaan vielä hävinneeni. Liian paljon on vielä mahdollista. Voi vaikka löytää näkymättömän maailman säännöt, yllyttää itsensä uhmaamaan aikaa. Saattaa tuntea, kuinka jokainen solu mielessä herää eloon ja kuulla patojen murtuvan. Uskallatko heittäytyä muutoksen mukana uuteen paikkaan, vaikka elämä vaikuttaa kalpealta aavistukselta? Uskallatko harmaat voimat valjastaa kirkkaudella, vaikka minä häviän? Kiitos.